Lintas. Kyllä. Tämä on mainostoimisto Lintas. Mitäkö teemme? Teemme kunniallista mainontaa, erittäin korkeatasoista myöskin, asiakkaan toivomuksesta. Jos mikro- tai pelikoneesi kerää kotona ympärilleen vain pölyä, vaihda se IBM PS1. Saat vanhasta vaihdossa reilun hyvityksen ja PS1 mukaasi alle 7 tonnia. I want your old micro now. Micro Machines. Niitä on paljon. Autoja, formuloita, veneitä, lentokoneita, vaikka mitä. 5 joka pakkauksessa. Micro Machines. Niille on huoltoja, parkkeja, lentokenttiä. Niille on koko maailma. Mitä pienempiä, sitä parempia. Vaikka vaihtariksi. Micro Machines. Maailman pienimmät mikrot. Micro Machines, autoja, lentokoneita, moottoripyöriä, veneitä. Loistava toiminnallisuus ja mikä kiintyvisen suorituskyky. Nyt myös järjempää kalusta ja runsaasti varustettu deluxe-lakkoja, saavat ovet, konepelit ja tarvitset. Ja bensa-asema, parkkisatama, lentokonetta, leikkikossa koko maailman. Sisään ulos, alas, ylös. Mikä suutava kavuus. Tee nyt hyvät autokaupat ja kerää koko Micro Machinesia, niin osta, myy tai vaihda, mutta älä varasta Micro Machines. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai. Nyt tuli lauantai, uutuuslauantai, patukka 2 palaa. Tule kaverille kans ja muista myös lauantai pussi. Miksei aina voi olla lauantai. Harri, tuu! Kesän upeimmat Günther-lennokit ja leijat. Nyt tavarataloista ja lelukaupoista. Vau, näit sä? Nyt on Neste Omo myös ympäristöystävällisemmässä pahvitölkissä. Niin valoisaksi päivän saa, kuppi teetä ja sympatiaa. Kuin aamusuukon lämpöisen, antaa virkistäen, Lipton kupillinen. Niin valoisaksi päivän saa. Annatko pari Liptonia? Teepusseja vai? Teekeksejä tietysti. Kräkkereitä vai? Niitä sitruunaisia kaurakeksejä. Lämpöisellä suukolla vai? Teen kanssa. Ja suukon. Lipton. Arktia-hotelli Jyväskylä on avattu. Kun et ehdi illaksi kotiin, me odotamme sinua. Nyt on herkut merkitty. Tämän tunnuksen alta löydät leivonnaiset, jotka on leivottu hyvillä resepteillä, hyvistä raaka-aineista, joihin on käytetty 100% kasvirasvaa. Osta, niin tiedät, miltä hyvät leivonnaiset maistuvat. Hyvät terveiset Leipurilta. Uusi kiva lilliputti tytöille. Täydellinen nukkekoti. Mukana nuket, huonekalut, kukat, kaikki. Puuhaa riittää. Helppo ottaa mukaan ja leikkiä missä vain. Saatavana leluja myyvistä liikkeistä kautta maan. Mikä on Lintas Oy? Voi, onpa vaikea kysymys, ei ole kyllä aavistustakaan. Ei, hajuakaan. Pesulaa. Lintas. Это, по-моему, какое-то бюро путешествия против универмага Стокмана, правда? Да. Joku kenkäfirma. Venäläinen kenkäfirma. I not understand. Mikä? Lintas. Kengät on Lintas. Onko teidän mielestä hyvä, että sellaisia yrityksiä kuin Lintas on olemassa? Ei terroristit ole koskaan hyvästä. Sen verran, että ne anna 2 markkaa, että mä pääsin kuulemaan ne Otaniemeen. Eihän meitä perkele tunne kukaan. Varmaan jotain saippua. Vai että saippua?